yleishyödyllisen voisi hakea. Saaks pitää käsi taskussa? Guggenheim kuoli ja kuopattiin. Guggenheim kuoli ja kuopattiin. Guggenheim kuoli ja kuopattiin. Ei. Raastaa raakaa lanttua ja palella. Pitäisikö vaan syödä lanttua ja palella pimeässä? Hei, entäs jos mä otan sen lantun järsimiseen pimeässä? Lanttu on vähän hassu. Niin, palella pimeässä. Joo. Tukholmassa vuonna 2002... Vihaammeko me vain autoilua ja haluamme lopettaa kaiken? Vihaammeko me vain autoilua? Vihaammeko me autoilua? Vihaammeko me vain autoilua? Miksi? Vihaammeko me autoilua? Emme. Ne ovat julkisia tiloja, jossa aikuinen voi viettää päiväänsä juomatta kaljaa, ostamatta kaljaa, tai viettää aikaansa ostamatta, ilman ostopakkoa, ostamatta kaljaa, ja tai nuori tai koko päivän juomatta kaljaa. Juomatta kaljaa, ostamatta kaljaa. Tässä on paha tommonen niinku jargon. Ne ovat epäkaupallisia kohtaamispaikkoja, jossa aikuinen voi viettää päivänsä ostamatta kaljaa. Tai... Kiitos Tuomas.